Pakattua annospussia ei tule avata etukäteen, sillä tällöin kaksoistarkastus ei välttämättä toteudu, jäljitettävyys heikkenee ja virheriski kasvaa. Ainoastaan kun annospussi avataan oikealla lääkkeenottohetkellä lääkkeen käyttäjän toimesta, annoksen oikeellisuus ja koskemattomuus voidaan varmistaa. Evondosin automaattinen lääkeannostelurobotti varmistaa, että lääkkeiden toimitusketju jatkuu turvallisena ja katkeamattomana. Hoitohenkilö asettaa robottiin apteekin toimittamat kertaannoslääkepussirullat ja robotti huolehtii annostelusta vaarantamatta lääkehoidon korkeaa laatua ilman välikäsiä. Evondosin teknologia analysoi jokaisen lääkepussin ja varmistaa lääkkeen saajan nimen ja asiakastunnisteen sekä lääkkeenottoajankohdan. Näin oikea lääke annetaan oikealle henkilölle oikeaan aikaan.